tervehdys kaikille ja me pelaillaan Eetutskan kanssa ja ollaan Horseman tiimi. Joo. Hashtag. Miksi mä en pysty klitsata? Ei pistä. Joo, se on aika hyvin poistettu se, niin kuin, että ei pysty enää klitsaamaan silleen, miten ennen pysty. Ui, jumpe joku spawnkillo. Mä menen jo sinne rantakylälle. Ai sä menit Horsella. Joo. Mä syötin sille vahingossa omeena. Ai mulle. Eikö sun Horselle? Oliko verkko? Oli. Tosi. Sua jahtaa joku puukirvesmies tai Joo, ihan siis mukavaa, mä kuvaan niin yli 70 FPS. Vähän. Nää selvästi vihaa Horsemänen ja nää pari tyyppiä. Mä näin, tuossa on kesti. Onko sulla ase? On. Mikä? Yksi. Mutta toi yksi alkoi heti ja hakkaa mun hevosta. Kukaan ei hakkaa mun hevosta. Huono. Etutskaa, voit sit sä tulla autsiin. Missä sä oot? Minä tulen autsiin. Can you help? Sä et tapa sitä, onko selvä? Mä toi vähän. Niin, urpikko, häh? Urpikko. Urpikko. Kato, Nesse lähti kaareen. Missä päin se on? Mä en tiedä. Se meni tähän yhteen taloon. Täällä on toinen skuidi. No, tuu tänne taloon takaisin. Se jahtaa, se on täällä. Etutskaa! Sillä on ihan armori. Sinne meni. Kukaan ei. 2 HP, 2 HP, 2 HP. Menen tänne pois. Tossa. On jo. Tossa on muuten tommoset. Ja tommonen. On jo, mutta mä halusin sen toisen justiin. Tää niinku valuuttalisit täällä se chestiä just kun se tyyppi tulee. Joo. Mites? Miksei? No mietipä nyt hetki. Ui se olit sinä, minä jo pelästin sieltä. Mä oon mörkö. Mä oon karhu. No jee. Eikö? Hei. Mä saan sulle armori. Sä et varmaan halua. Haluan. No vähän parempaa. Onko yhtään chestplatea ylimääräistä? Syö hevonen! Sori jos ei tullut vähän aikaa video. Ei ollut motia ja on ollut muuta tekemistä. Nyt aloin taas. Muuta tekemistä, jaa. Jaa. Joo, muuta tekemistä. Mulla on vähän. Älä, siinä on mulla chestplate, heitä se kultainen. Minä en heitä sulle mitään, koska sä oot kättähousun. Ei mulla kyllä ole kakkaa housussa, mutta ihan sama. Mä tiedän missä on suppi. Äkkiä hevonen. Hevonen sen selkään. Tää on niin OP kuin molemmilla Horseman. Jos et vielä huomannut, mä otan viitan. Mitä? Ei sulla mitään viittaa oo. Täällä! Parko yrittää hevosilla. Jos et sä näe sitä nyt, niin sä näet sen videolla sitten. No jee. Se ei näy mulla tässä näin. Voit katsoa munkin videon ja tilakkaa Etutskan kanavalta. Totta kai munkin kanava. Joo, deski tulee. Mä otan supli. Ei kun mä. No. Haistapa nyt. Ota sinä suplista. Sä annat mullekin sitten jotain. Mä voin antaa nää kengät. Ei. No joo. Haluat sä ykkösen vai kakkosen? Ykkösen. Aivan oikein, saat nuo. Oo. Mä saan Pertin, koska sulla on kivimiekka. Tuu, mennään ensantaan. Niin... Mulla ei oo mulla on levu, mutta mulla ei oo muut kuin Pertti. No, kyllä Pertikin voi ensantaa. On. Pertti on äijä. Totta kai. Hei, tossa on muuten sulla kivimiekka.
En mä tarvitse sitä. Et. Oi Kikkelson. Torju mun kivi. Miten sä uskallat? Kyllä mä en uskalla sut torjua. Pikku poika, mä tuun huomenna sun kämppään ja nirhaan. Mitäs toi tarkoittaa? Brutaalia. Selvä. Mun ei tullut mikään parhaat lumoukset. Eikö? Ei. Oikein. Ei ne ei hyödytä yhtään armoriin. Onko arroveita? Täällä on. Ei oo itse asiassa. Otapa vähän. Anna arroveet. Ei mulla oo! Sä sanoit just, että sulla on. Niin, mä leikisti sanoin. Sä kai kuulit vaan väärin. Onko sulla kompassia? Ei. Mulla pitäis. Mistä mä... No siellä yhdessä oli, mutta ei oo enää. Minne mennään? Mennäänkö kuuseen? Joo. Joo. Mistä täällä kuusi? Tässä on hieno kuusi. Mä menen tänne kuusen. Minäkin tulen. Ota minun. Sitten me ollaan pihkassa. Mennään etsiä niitä tyyppejä. Okei. Ei mennäkään kuuteen ja tulla pihkaa. Mies on kuollut! Kuka hänet tappoi? Se oli Pelle, joka tappoi sen. Ei kiva. Pelle ja elää. Oh no. Hei, täällä oli jotain kivaa. Täällä on jätkä. Nyt se kuolee. Ai taas lakityy. Kuolee. Kuolee. Good lucky. Varo. Hashtag kumbu bumbu. Tapas sen. Noin. Juu. Pois. Jos minä ehdin vielä. Jos et sä ehdi, niin... Sä ehdit. Niin. Hyvä. Pihve jää tipahtaa. Jos mä saitais 80, mä tekin sen 80 ja Spesulaanin ja se on 6A. Ja kaikki mun kanavalla tilakkaa ton tyypin kanava, että se tekee QEAE, mikä onkaan. Sitten saatte kysyä ihan mitä vaan. En välitä mitä on. Joo! Mä ainakin laitan kommenttia sitten tähän videoon. Joo. Sillä ei ehkä Mä teen tuu siitä- niin... Mutta mä teen siitä vielä ilmoitusvideo. No voi pahuus. Laitanko mä siihen sen kommentin vai tähän videoon? Ei tähän videoon vaan siihen ilmoitukseen. Mä otan nyt sulle, koska sä otit sulle. Ei, sulla on opempi miekka. Sulla on kaikki opempi. Näissä armoreissa ei oo mitään. Mä annan kaikki sieltä sulle. Sovitaan niin. Sä saat ton, sä saat ton, sä saat ton, sä saat ton. Koskaan halua. Eli mä avaan ja mä annan sulle kaikki. Ok. Hei tossa. Jee, oliks tää se luutti niinku? Hei, sä saat ton kypärän, koska mulla on jo sellainen. Se tuolla nuos. Siellä takana. Siinä niin. Minä lähden tervehdys jätä sieltä yksin, koska täällä toisella puolella on tyyppi, jolle mä haluan kuolla. Sillä on Iron Chestplate ja se on vipar tyyppi. No kuole sitten. Mua ei kiinnosta. Luuleeko tää, että se pääsee oikeesti pakoon? Pertti saa kunnianottaa lopetuksen. Joo, Pertti. Easy, GG. Miksi sä pääset? Mä en ikinä pääse tonne. Joo, eli tykätkää ja tilkkaa kanava. Tilkkaa. Annaks sä vielä jotain? Joo, tykäkkää ja tilahkaa. Joo, linkki tulee deskiin molemmille. Joo, Joo. elikkä se ois ensi video. Moikka. Moikka vaan kaikille.